Mä teen sen mitä mun tehtävä on. Let's go! Mä meen koska mun mentävä on. Ei mikään mulle riitä, mulle ei. Ei mikään tunnu miltään enää, ei. Ei, anna mä meen, anna mä meen. On cruisannut pedaali pojasta vasenta kaistaa. Hetkes koitettiin oikeelle kahdestaan vaihtaa. Jarruttaa normaalin elämän virtaan. Laitoin cruise-kontrollin päälle, koitin kerätä virtaa. Mut mitä helvettiä mä yritän? On koukus vauhtiin, on kohtalo et tyrintän. Bensaa suonissa maantie kutsuu mun nimeen. Ja nää hutsut täällä haluais kutsu mun nimeen. Vajan tavoin valinnut nää reissumien saappaat. Voi tätä taakkaa, Tän matkan voi vetää täällä monen tavalla. Välillä tuntuu kun ois pulssiton elämän kovettava. Silti tänään slovareita mun